myynti ei ole mun homma. En mä mitään tiedä myynnistä. Mikä oli sitten niinku semmoinen muutoksen hetki kuitenkin, että sä sitten niinku päätit jatkaa? Sitten mun 3. päivä face to face, mä melkein irti sanoin itseäni. Ehkä pelko oli yksi mun iso motivaattoreita. Mulla ei ole mitään koulutusta, mulla on 9-luokan paperit. Elämänkoulu ehkä ei ole kohdellut mua kauhean hyvin. Milloin sä tajusit, että organisaation rakentaminen vaatii aika paljon hommaa? Face-to-face puolella se on niin kiva nähdä, että mä tiedän sen, että jos mä autan muita ihmisiä onnistuu, niin mä tiedän, että mä onnistun kanssa samalla. Kenet sä haluat voittaa? Tällä hetkellä tervetuloa Urapolulla podcastin pariin, joka on tänään äärimmäisen mielenkiintoinen ja ennen kaikkea suunnattu meidän sisäiselle porukalle, myyjille, liidereille, managereille, oikeastaan ihan kaikille. Ja tänään meillä on tosiaan vieraana Alex Bugardis. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiva pääsin messiin. Tänään tosiaan aiheet on semmoinen, että organisaation kasvattaminen. Ja mun mielestä nenäpäähän vieras, koska sä oot lähtenyt, no voidaan sanoa aika nollasta ja ryminällä vienyt porukkaa siihen pisteen, missä se on nyt. Mutta ennen kuin lähdetään siihen, niin kerro nopeasti, kuka on Alex? No Alex on 26-vuotias, nykyään jopa tuntuu siltä, että mä oon mies, ei vaan poika. Ekstrovertti, tykkää pitää hauskaa, mutta arvostaa sitä omaa rauhaa. Kilpailuhenkinen, siinä missä mä oon hyvä, mutta kans tyyppi, joka ei pelkää haasteet. Nice. Se on hyvin kiteytetty. Miten sä oot aikoinaan päätynyt face-to-facein organisaatioon? Mistä niin kuin kaikki alkoi? Vähän silleen puolivahingossa. Benjamin von Kuuskil, mun hyvä kaveri ja mun esihenkilö, niin se oli yrittänyt rekryä mut 2020 vuodesta asti ja mä asuin Porissa jossain vaiheessa, muutin takaisin Helsinkiin 23 ja mulla ei ollut duunia ja sit se jälleen kerran kysyi, että tuuks mä nyt vihdoin kokeilemaan vähän myyntiä. Myynti ei ole mun homma, en mä mitään tiedä myynnistä. Mutta mä olin työtön, niin mä olin miksei, kokeilla ainakin. Ja sitten mun 3. päivä face to face, mä melkein irti sanoin itseäni, mutta mä olin, että jos mä annan tähän nyt reilu chanssi, niin sit mä tuun katuu sitä. Ja sitten meni suunnilleen 1,5 kuukautta ja mä olin tiiminvetäjä täällä. Joo, ja se on ehkä niinku, haluatko avata tähän alkuun, että mikä tämä face to facein koko niinku urapolkujuttu on, että miten se niinku menee, miten sä voit päästä noin nopeasti teamleaderiksi? Urapolku face to facella sä aloitat ihan peruspromoottorina, myyjänä käytännössä ja sitten meillä oli 2 eri vaatimukset, joko semmoinen kuukausibudjetti tai sitten 10 päivää se päiväbudjetti putkeen ja mulla oli vahingossa 7 päivää putkeen toi budjetti, samaan kun menin ulos ja vaan pidi hauskaa, niin mä sanoin, no mut tehdään sitten 3 päivää lisää ja sitten mä pääsin tämmöisen Team Leader Traineein ohjelmaan messiin. Ja sit mun meni suunnilleen kuukausi, missä mä sain muiden tulokset, joka oli mun tiimissä ylös. Ja mulla tuli uudet ihmiset mun tiimiin, tähän meidän organisaatioon. Mä koulutin niitä pirun hyvin ja ne alkoi kanssa myydä. Ja sit mä olin tiimivetäjä sen jälkeen. Ja sit tänä päivänä sä toimit jo sales managerina. Kyllä. Niin sama pätee sit siinä tietyllä tavalla stepeissä. Kyllä. Aika samantyylinen runko. Joo. Tietenkin vähän isommalla skaalalla. Eli ensiksi tietyt vaatimukset, että pääset sales manager traineeksi. Ja se on sitten, me puhutaan paljon pisteissä, mutta X määrä kauppaa kuukaudessa koko tiimillä. Ja sitten, että sä saat 2 promoottoreista team leaderiksi. Ja sä teet tätä 1000 pistettä, se X määrä kauppaa 3 kuukautta putkeen, niin sitten sä pääset sales manager traineeksi. Ja sitten sä teet sama homma uudelleen 3 kuukautta. 1000 pistettä, X määrä kauppaa per kuukausi ja 2 lisää tiiminvetäjää, niin sit sä oot myyntipäällikkö. Miten sä koet, että kun toi on tehty noin tolleen tietyllä tavalla selkeäksi, mitä sulta odotetaan, niin onko se ollut motivoivaa? Se on, etenkin mun isä on Italiasta, niin ehkä tottunut siihen, että etenkin Italiassa aika paljon toimii sillä hyvävelisysteemillä,
okei, mä tunnen ton tyypin ja ton tyypin, niin sen takia mä saan sieltä ilmatteeksi. Ei minä valitettavasti, mutta niin, kyllä. Niin mä tykkäsin siitä, että kaikilla on tismalleen samat chanssit päästä siihen. Ja ainut este loppujen lopuksi on vaan sinä itse. Niin yleensä, jos jotain ei toimi, kannattaa joskus jopa katsoa peiliin. Niin se on oivaltava päästä tuohon asemaan. Ehdottomasti. No mutta sä sanoit tuosta, että jos vielä puhutaan tässä niin kuin alussa ja motivaatioissa, niin no okei, sä sanoitkin, että sä olit työtön, piti saada töitä, niin sieltä tulee jo jonkin verran motivaatiota, mutta sitten kuitenkin päivä 3 irtisanoutuminen lähellä, niin mikä oli sitten niinku semmoinen muutoksen hetki kuitenkin, että sä sitten niinku päätit jatkaa ja päätit niinku silleen, että okei, mä en nyt voi luovuttaa. Sä sanoit, että se tuli jostain, mutta mikä se syy siellä taustalla sitten ehkä oli? Mä ehkä otin vaan hetken itselläni ja oikeasti funtsasin mun elämää näin pitkään. Mulla ei ole mitään koulutusta. Mulla on 9-luokan paperit. Elämänkoulu ehkä ei ole kohdellut mua kauhean hyvin. Mä olin pitkään vartijana kanssa. Ja just se 3. päivä, kun mä olin irtisanomassa itteeni, niin mä lähetin työhakemuksen takaisin tietylle vartiointifirmalle. Ja saman tien, kun mä lähetin sen, niin tuli kaikki muistot takaisin siitä ajasta. Ja kyllä mä ehkä halusin jopa jotain vähän enemmän kuin minimipalkkaduuni jossain Kontulassa ja Isomenassa. Niin ehkä jopa se pelko, että jää jumiin, kun muut ihmiset menee eteenpäin. Mun isä on aika iso legacy man, eli se jättää perinnöt sen omille lapsille. Ja se on mun mielestä ollut siistiä nähdä, miten se on tehnyt duunia, että mä saan jotain kivaa, jotain hienoa jossain vaiheessa. Niin kyllä mä haluaisin ehkä tehdä samaa. Ja se ei valitettavasti tule siitä minimipalkasta Kontulassa. Niin ehkä pelko oli yksi mun isoin motivaattoreita. Ja kiitti hieno, kun avaat sen tolleen, mutta kyllähän se varmaan just tollaisissa hetkissä, niin selkeästi se on ollut painava syy. Ja nyt kun sen valinnan on sitten niinku tehnyt, niin mikä sun fiilis on nyt siitä, että sä päätit jäädä, etkä ole siellä vartijana? Se jopa pistää itteni vähän sanattomaksi. Ylpeä itsestäni, vaikka se on ollut pitkä haaste olla ylpeä itsestäni. Älyttömätöntä. Mun tosi kiitollinen ja onnellinen, että on valinnut tämän uran, tämän polun. Ja se on siisti, koska ne motivaatiot, nykyään se ei ole enää se pelko. Nykyään se on ehkä sitä toivoa mieluummin siitä paremmasta tulevaisuudesta. Pistää aika sanattomaksi rehellisesti. Joo, koska kyllä jos miettii nyt sitä hetkeä, missä sun organisaatios on niin kuin koko luokassa ja mikä se potentiaali on sitten niin kuin noissa stepeissä mennä vielä eteenpäin, niin kyllä siinä on aika hieno kokonaisuus, minkä oot rakentanut. Ja painosanalla, minkä oot rakentanut, eli muista olla nimenomaan ylpeä siitä. Mutta tietynlainen kasvutarinahan tämä matka tähän asti jo on ja toivon mukaan on myös jatkossakin. Mutta millainen sun mielestä sitten, kun sulle alkoi tulla sitä, että sä et enää ole vastuussa vaan itsestäsi, eli voita noita pelkoja tai kato siihen peiliin. Varmasti joudut tehdä sitä ehkä nyt, tai toivottavasti kaikki esihenkilöasemassa tekee sitä jatkuvasti sen oman työnsä takia, oman itsensä takia ja tiiminsä takia, mutta millainen se siirtymä oli, kun alkoi tulee muita ihmisiä? Ja onko sulla ennen face to face ollut NS-alaisia tietyllä tavalla tai tiimiläisiä? Ehkä tavallaan. Mä olin myös pitkään ravintola-alalla ja silloin mä koulutin ihmisiä tarjoilijaksi ja baarimikoiksi ja no se oli pieni käytännössä perheravintola, niin oli messissä rakentamassa niin kuin sitä ja isommaksi ja avattiin toista lokaatio kanssa, missä mä otin aika paljon vastuuta. Niin mä oon ollut erittäin empaattinen ihminen, niin se, että mä pääsin pitää huolta toisesta ihmisestä, vaikka okei, nyt me puhutaan vaan duunista, mutta se jopa merkitsi mulle enemmän kuin se, että mä pidän huolta itsestäni, että jotenkin saa enemmän nautintoa muiden ihmisten onnistumisista kuin mun omat onnistumisista. Niin mä näin sen vaan silleen, että okei, mä opetan niitä olla niin kuin minä, niin tää homma toimii. Ja se oli iso kasvu mulle, että jengillä on kaikenlaiset eri ongelmat ja ne pääsee puhumaan munkaan niistä. Niin se oli, mä otin sen kunniana,
että jollekin ongelma ne pystyy tulla puhumaan munkaan, ne luottaa muhun. Niin sitten mä tiesin, että mä en saa kustaa sitä. Ja sitten mä tein kaikkea, että mennään vaan eteenpäin sieltä. Toi on aika makea. Tai siis täytyy sanoa, että ihan pelkästään kun sä tuot ton esille noin, niin maailma tarvisi enemmän esihenkilö asemassa olevia Alekseja. Että sä ihan aidosti niin kun koet, että se on kunnia, että se on niin kuin avaudutaan eikä taakka, minkä vaan nyt. Se on varmasti sitäkin. Se on hyvä tunnistaa, mutta se on kuitenkin niin kuin osoitus äärimmäisestä luottamuksesta. Kyllä. Että niin kuin kuitenkin vielä hyvin vähän aikaan sitten täysin tuntemattomat ihmiset voi avautua niin kuin todella isoista jutuista. Ja kun niistä, se on yksi suurimpia syitä, miksi Nordic Sales on aikoinaan perustettu, on just se, kun se vähän hukassa oleva tyyppi, sä vaan näet, että se silmiin tulee se niinku kiilto. Löytää sen paikan ja kauppa alkaa käymään ja niinku selkä suoristuu. Ja se on, se on parasta, mitä tämä työ voi niinku tehdä. Ehdottomasti ja etenkin, ainakin meillä face-to-face puolella se on niin kiva nähdä, että mä tiedän sen, että jos mä autan muita ihmisiä onnistuu, niin mä tiedän, että mä onnistun kanssa samalla. Just koska miten meidän urapolkuranko on niin kuin rakennettu, niin jos mä saan ihmisiä nyt seuraavaksi myyntipäälliköiksi tarpeeksi monta ja hommas kulaa, niin mä tiedän, että joku päivä sitten mä voisin olla myyntidirehtööri sitä kautta. Niin se on vähän sillä, kaikki voittaa. Me päästään kaikki yhdessä ylöspäin. Just näin. Niin kaikilla samat mahdollisuudet ja kaikki voittaa matkan varrella. Just näin. Joo, se on niinku, se on ehdottomasti se, että se on konkreettinen, niin kuin sä sanoit, mun mielestä se tasapäistäminen on se hienoin juttu, että siinä kaikilla on niin sanotusti samanlaiset mahdollisuudet mennä. Ja mitä paremmin kaikki onnistuu, niin sitä paremmin niin kuin silleen jokainen yksilö kylläkin niin kuin menee eteenpäin. No mutta sitten tietyllä tavalla nyt kun se vastuu on sitten entisestään niin kuin kasvanut, niin milloin sä tajusit, että organisaation rakentaminen vaatii aika paljon hommaa? Tuntui sille sen tajun joka päivä uudelleen, mutta mun oivaltava hetki, kun mä tajusin tää, niin se oli viikko ennen kuin mä pääsin myyntipäälliköksi, niin mulla oli tiimi, missä oli reilusti yli 20 ihmistä ja mä stressasin aika paljon ja mä soitin mun isälle ja mä sanoin sille, se oli just ennen kesää 2024 ja mä sanoin sille, että tää on kyllä niin stressaavaa, että mä en tiedä miten mun pääkoppa ei ole räjähtänyt, mutta onneksi mä pääsen kohta myyntipäälliköksi, että silloin varmasti hommat rauhoittuu. No, mä en tiedä mitään firma, missä sä saat ylennyksen ja hommat rauhoittuu. Kyllä. Mutta mä ymmärsin kanssa, että se tuo uudet haasteet, että mä pääsen kehittyä. Mä pääsen stressaa enemmän, mutta mä pääsen kanssa tuntee itteeni ehkä jopa syvällisempää. Mä pääsen löytää uudet, miksi mä teen tätä, joka voi olla ihan erilaiset kuin silloin, kun mä aloitin. Niin se oli mun oivaltava hetki, että ei hemmetti. Tää voi mennä aika luja aika nopeasti loppujen lopuksi. Että nyt mulla on pakko mennä lujempaa, jos muut menee lujempaa. Kyllä. Joo, koska se on kyllä kuitenkin kun ihmisvetoista bisnestä ja myynti, missä niinku, mikä on tulosurheilua ja se niinku joka päivä alkaa tietyllä tavalla niinku nollasta. Jep. Niin se on vaan fakta, että siinä niinku aidosti sellaisen iso onnistuminen vaatii isosti töitä. Mutta koet sä, että se onnistuminen myös palkitaan? Joo, kyllä. Mulla on aina ollut semmoinen fiilis mun elämässä, että niin kauan kun pistää kovaa duunia johonkin, niin sitä tuu palkitsemaan. Etenkin face-to-faceillä, missä no tietenkin pystyy vaikuttamaan siihen omaan palkkaan, niin aika konkreettinen palkinto tulee siinä kuukauden lopussa, jos kuukausi on mennyt hyvin, jos on panostanut, mutta vielä enemmän kaikki ne onnistumiset, mitä kerentyy vyön alla, niin ne on semmoisen vaikka mä menettäisin talon tai auton tai yhtäkkiä mä avaan yrityksen ja se kaatuu, niin mä tiedän, että ne onnistumiset, niin niitä, ketä ei voi ottaa pois multa. Ne on ainakin mulla ollut ne isommat, no ego-boosterit suoraan sanottuna. Ja sitä
kautta on päässyt rakentamaan entistä parempaa itseluottamusta. Kyllä. Ja se vie mut sitten eteenpäin jatkuvasti. Kyllä se, niin kuin joskus joku multa kysyi tässä samaisessa tuolissa niitä syitä Nordic Sales Crew'n, niin kyllä siinä oli totta kai niin kuin tosi paljon sitä, että sä haluat niin kuin luoda jotain ja yrittäjyys niin kuin taustaa, mutta mäkin sanoin, että kyllä se yksi on vaan myös se ego, varsinkin nuoremmassa iässä. Sitten kun sitä niin kuin kokemusta tulee ja se vastuu kasvaa ja se homma menee eteenpäin, niin tietyllä tavalla se ei enää kannattele se ego-boostailu, että siellä pitää olla vahvemmat niin kuin syyt, mutta näin se on, sen itseluottamuksen rakentaminen ja sen niin kuin usko siihen, että oikeasti pystyy tehdä jotain. Kyllä. Niin se menee. Mutta tietyllä tavalla, monta henkeä sulla on tällä hetkellä porukassa? About 35 suunnilleen, vajaa 40. Just näin. Niin, mikä vielä tuntuu vähän. Kyllä. Et en edes usko siihen itse, kun mä sanon sen. Kyllä. Mutta joo. Mut siinä ne on. Oliko sulla jotain niin kuin jo ennalta opittua filosofiaa tai niin kuin tapaa toimia, mutta tietyllä tavalla, mistä sä niin kuin aloitit omasta mielestä, kun sä lähit, niin kuin, sä tajusit, että nyt se on niin kuin musta vähän niin kuin kiinni, että mitä paremmin mä saan tämän jengen, joka tänne tulee, niin tähän sisään, niin sitä isommaksi tämä tulee. Ja. Niin mistä sä niin kuin aloitit? Mistä sä lähdit niin kuin rakentaa? Mä luulen, no face to face niille, joka ei tietää, niin meillä on kanssa toimintaa Ruotsissa ja Norjassa. Meillä on tämmöinen top-lista jokaiselle promoottorille, niin kuin myyjälle ja tiimille ja organisaatiolle. Ja mä rakensin tiimiä ja vähän puolivahingossa me päädyttiin siihen top-listalle aika matalaksi, mutta kuitenkin. Ja sitten mä sanoin, mä voisin kilpailla, mä voisin yrittää päästä ykköseksi. Vähän sillä tyhmänä visiona. Mä en edes itse kokonaan uskonut siihen. Ja sitten kun pikkuhiljaa mä huomasin, että kuukausi per kuukausi mä pääsin lähempänä ja lähempänä. Ja mulla kesti 4 kuukautta päästä ykköseen. Mä sille, nyt on tämä tiimipuoli hoidettu. No seuraava luonnollinen steppi on tuo organisaatio. Niin sitten mä tiesin, että jälleen kerran pakko vaan painaa seuraava tavoite kohti. Mä en ole koskaan ollut kauhean iso urheilija, niin mä en ole päässyt kilpailemaan tolla tasolla tai tuossa skenessä näin sanotusti, mutta on ollut siisti löytää uusi puoli musta, joka on se kilpailuhenkisyys esimerkiksi myynnin parissa. Niin siitä se on varmaan lähtenyt, että kun hiffas, että jos mä päätän, mä teen jotain, niin mä pystyn oikeasti tehdä sitä. Kenet sä haluat voittaa? Tällä hetkellä kaikki pitkältä. Tällä hetkellä niin Noor, joka tekee duunia Ruotsissa ja Norjassa, se on mun tosi hyvä kaveri kanssa. Mutta se on vähän kanssa mun arch nemesis firman sisällä, mutta erittäin iso kunnioitus sillä, että ihan mahtava tyyppi. Joo, niin jo. Huikea energia kyllä tähän hommaan, mutta se on hyvä. Ja toihan on se niin kuin parhaimmillaan se, me ollaan kaikki niin kuin samassa isossa veneessä, kyllä. Mutta se positiivinen kilpailuhenki silleen, että sä niin kuin tietyllä tavalla vähän toivot, että ne vetää kovaa, jotta sä vaan haluat vetää vielä vähän kovempaa. Niin. Ja sitten kun se aidosti palkitaan, niin kuin sanoit, niin se pitää kohdata, että se kokonaisuus toimii. Ja mulle se iso mindset switch just tähän liittyen, niin mä muistan, että mä olin vielä promoottori ja meillä ei ollut kauhean kovat myyjät silloin Suomessa. Tämä oli lokakuussa tai marraskuussa 2023. Ja mä katson meidän suomalainen toplista. Ja mä sanon Benjaminille, että hei kato, mä oon ykkönen. Ja sitten se sanoi mulle, että miksi sä vertaat itseäsi paskaan. Mä en tiedä, jos mä saan sanoa näin. Saat. Hyvä. Miksi sä teet sitä? Se niin totta. Se on toi Ruotsin ja Norjan toplista, mihin mulla on pakko vertaa. Niin mulla se kaikki alkoi niin kuin siitä. Vähän sitä egoa. Joo. Ja sitten on niin kuin kaivannut sinne. Ja se on kyllä pakko sanoa tässä vaiheessa, kun me puhutaan 6.11.2025. Tämä on hyvä taltioida, kun tämä tulee jäämään All Graven ihmeelliseen maailmaan. Kyllä. Niin olihan se aika, jos mietitään lokakuun lukuja, niin on se ollut niin kuin hieno nähdä niin kuin Suomen lippuja liehumassa. Se on ollut tosi siistiä. Jep. Ja nyt on hauskaa tästä vuosi eteenpäin, niin toivon mukaan niitä liehuu vielä aika paljon enemmän. Ja se on myös ollut, mä tiedän, koko porukalle se, että kun Suomi on aina ollut vähän se pikkuveli verrattuna Norjaan ja Ruotsiin. Mä en ole koskaan ollut maailman isoin isänmaallinen tyyppi, mutta nyt, nyt mä kyllä oon. Kyllä.
Kyllä. Joo, kyllä se antaa semmoisen, just se positiivinen kilpailuhenki. No miten sitten, puhuttu paljon onnistumisista ja sisäänrakennettu empatiakyky ja niin kuin aito halu auttaa jengiä eteenpäin, mutta mitä virheitä sä oot tehnyt tässä matkan varrella? No varmasti, jos mä listaisin kaikkea, niin tässä podcastissa siis tulee suunnilleen 4 jaksoa. Ehkä isoimmat on, kun turhautuu huonoista tuloksista, niin loppujen lopuksi mä oon se, joka pitäisi kantaa sitä vastuuta, koska mä oon kouluttanut nämä ihmiset. Niin mä en ole aina johtanut positiivisuudella, mikä nykyään on mulle yksi tärkeimmistä hommista, että keskittyy siihen efforttiin, mitä ne esimerkiksi promoottorit tai tiimivetäjä pistää niiden töihin, ei niihin tuloksiin, koska niihin mä en pysty vaikuttaa. Mä pystyn vaikuttaa siihen se effortti, mitä mä pistän niihin ja mitä ne pistää niiden duuniin. Ja sitten tulokset tulee perään. Se on ollut haastavaa mulle. Ja ehkä löytää tasapainoa duunin ja vapaa-ajan niin kuin välillä. Se on ollut tosi haastavaa. Ja isommat epäonnistumiset on ollut, kun mä en ole reagoinut sillä tavalla, miten mä olisin halunnut reagoida tiettyihin tilanteisiin. Että valitettavasti tiedän, että mä oon saanut myyjät itkemään, koska mä oon ollut liian raju. Ja sitten se on ollut kiva, koska meillä on ollut kuitenkin hyvä bondi. Ne on pystynyt sanoa mulle sitten jälkeenpäin, että hei, toi tuntui ihan hirveältä. Se on oikein hyvä. Nyt on aika mulle katsoa peiliin, miksi mä oon reagoinut tolla tavalla. Ja silloin se empatia ei ole koskaan ollut siinä pelissä mukana. Niin ne on ehkä ollut mun isommat virheet. Mutta toikin on kyllä siis, niin kuin, miten mä sen sanoisin, se on just noin niin kuin sä sanot, että tommoseen tilanteeseen ei pitäisi joutua, että tiimiläinen itkee, koska niin kuin mutta se, että se kulttuuri siellä taustalla, että se henkilö on sanonut sen sulle, niin se ei synny niin kuin ilmaiseksi. Että on niin vahva yhteisö, koska sitten taas avoimia pitää pystyä olla. Kyllä. Ja kyllähän siellä tunteetkin näkyy. Kyllä. Se kuuluu siihen avoimuuteen, mutta se just, että uskalletaan puhua ja uskalletaan niin kuin avata se suu, jos joku kokee, että joku menee väärin. Kyllä. Ja sitten että on myös se rohkeus katsoa peiliin ja ymmärtää, että ehkä tuli niin kuin mokattua tässä. Jep, ja ehkä siistein juttu on se, että kun mäkin haluan kasvaa esihenkilönä, ja mä tiedän, että mä en ole lähelläkään täydellinen. Jos joku nyt väittää näin, niin se todennäköisesti ei ole täydellinen. Kyllä. Ja mulla on ollut tosi vaikea saada ihmisessä irti, että mitä mä voisin tehdä paremmin. Niin sit tavallaan onneksi mä oon kanssa mokannut sen verran pahasti, että niillä on ollut pakko sanoa asiasta. Koska silloin mä oon saanut sitä suoraa, rehellistä feedbackia, mitä kanssa esihenkilönä kaipaa tosi paljon. Näin se on, koska sitä, niin kuin ilman sitä on tosi vaikea kehittyä. Ja sitten siinä voi myös vähän tulla semmoinen sokea putkinäkö, että niin kuin olettaa, että asiat on hyvin, vaikkei ne välttämättä sit olisikaan. Kyllä, ja se isoin ansa, mitä mä oon huomannut, ja mä puhuin mun yhden promoottorin kanssa, mä olin just päässyt tiimivetäjäksi, ja kaikki meni tosi hyvin, niin hyvin kuin olisi voinut mennä. Ja mä muistan, mä sanoin sille Mikolle, että mä odotan sitä päivää, kun jotain menee ihan päin hemmettiin. Koska tällä hetkellä, jos kaikki toimii, niin sitten kaikki toimii. Mä en tarvitse tehdä kauheasti. Mä tarvitsen ylläpitää sitä ja ride the momentum. Niin sitten tuli se päivä, kun kaikki meni päin hemmettiin. Ja eihän se ollut kivaa. Ei. Mutta se kyllä opetti mulle sitkeyttä, periksi antamattomuutta. Ja se, että joskus menee päin hemmettiin ja sitten on vaan pakko yrittää uudelleen. Ei se itsesääli kauheasti auta valitettavasti, ei. Vaikka se on mukava. Niin, ja se on ehkä ihan tervettäkin, että siinä rypeää hetken, niin kuin purkaa sen 30 minuuttia, mutta ihan maks 30 minuuttia. Sitten pitää jo mennä. Muuten se itsesääli-kuoppa voi mennä aika syvään. Kyllä, se voi mennä tosi syvään. Kyllä. Mutta ehkä se semmoinen tietynlainen armollisuus kuitenkin. No miten sitten niin kuin tietyllä tavalla sullakin on ollut kuitenkin päässäsi varmasti jo jonkinnäköinen visio siitä, mitä tuleman pitää, niin miten sä sait sun tiimiläiset, tai miten sä oot saanut ne uskoa siihen sun juttuun ja siihen koko tähän juttuun, vaikkei tietyllä tavalla mitään hirveästi vielä ollut? Tosi hyvä kysymys. Ja no jälleen kerran mä luulen, että toi kilpailuhenki just
meidän niin kuin tässä Pohjoismaiden välillä. Se on ollut yksi isommista tekijöistä, koska me tiedettiin, että jos me halutaan päästä ykköseksi tiimitasolla siinä listalla, niin meillä on pakko tehdä nämä hommat. Niin se on antanut meille konkretiaa. Ja jos meillä on konkretiaa, niin me voidaan seuraa, mitä me tehdään, tehdäänkö me oikeat asiat. Mutta meillä on ollut pirun hauskaa, kun me ollaan tehnyt kaikki nämä hommat. Suurimman osa ihmisiä, ne tulee tänne ilman mitään kokemusta. Ehkä niillä on jonkinlaista aspakokemus, mikä joskus on jopa enemmän haittaa kuin hyötyy. Niin se, että mäkin olen aloittanut sillä 0 myyntikokemuksella, mitä mä oon entinen vartija, se ei nyt kauheasti ole jeesannut mua rehellisesti, niin se pitää hauskaa, koska loppujen lopuksi tämä on tosi kilpailuhenkistä, tässä on paljon tunteet pelissä, etin, koska tämä on tärkeä asia monelle meillä. Tämä on vähän kuin olisi yksi iso perhe, hyvässä ja pahassa. Niin se, että loppujen lopuksi pystyy pitämään hauskaa ja ottaa vaikka bissen myyjän kanssa duunipäivän jälkeen ja puhua jostain ihan muusta kuin sitä duunia, niin se on ollut äärimmäisen tärkeä. Ollut hyvä yhteishenki, hyvä kulttuuri. Koska se on myös raakaa hommaa myös, että se niinku, se vaatii sen porukan ympärille, että just puhuttiin tästä, että 30 minuuttia maks itsesääli, mutta tässä työssä myös, kun se on aika raadollista, jos ei niitä onnistumisia tuu, ja jos sulla ei ole hyvää tiimikulttuuria, niin se on todella jotenkin helppoa saada se aika isonkin porukan tulokset aika alas. Kyllä. Niin just toi, että siellä on se semmoinen niin kuin vahva kulttuuri ja se konkreettiset tavoitteet ja konkreettinen suunta, mitä nyt tavoitellaan, niin kyllä se on ihan must. Koska muuten siellä olisi liikaa niin kuin, se johtaminen perustuisi vähän niin kuin oletuksille. Ja sitten se, ehkä me ollaan oltu siinä vaiheessa, missä voi olla, että tehdään tiistain ihan uskomaton päivä ja keskiviikkona ei mitään. Ja sitten ihmetellään, että mikä juttu. Ensimmäistä kertaa, kun mä koskaan menin lomille, se oli 2 päivän loma. Se on mun toiseksi pitkin loma, mitä mulla on ollut täällä firmassa itse asiassa. Niin mä muistan, että kaikki meni hyvin. Se oli juhannuksen aikana. Ja mulla oli 2 päivää lomaa ja mä ajattelin, että okei, nyt mä pistän luuri kokonaan pois. Kaikki oli mennyt hyvin. Kun mä tuun takaisin, niin mä huomaan, että me olemme meidän 2 paskimmat päivää koskaan silloin. Niin sit tietää, että tietenkin se oli kiva egolle, että joo, näin pärjää ilman mua. Kyllä. Mutta onko mä rakentanut jotain pysyvää siinä vaiheessa? Todennäköisesti ei. Jep. Niin se oli myös semmoinen hyvä reality check mulle. Sitten mä oon tehnyt jotain väärin. Kyllä. Mutta joo. Ei, mutta näin se on. Ja siinä alkuvaiheessa varsinkin, niin kyllä se vaatii pitkäjänteistä työtä. Kyllä. Että sä saat sen semmoiselle tasolle sen organisaation, että se oikeasti kestää. Kyllä. Ja kyllä se vaatii sitä joka päivä. Näin se on. Että se on se consistency, että vaikka mä tekisin 70% mun duunista, mutta jos mä teen sen joka päivä, niin kyllä mä saan paljon enemmän siitä irti kuin se, että mä joka toinen päivä teen 120%. Että sitten ne myyjät tulee olemaan samanlaiset. Kyllä. Valitettavasti. Joo, näin se menee. No onko tässä kuitenkin verrattain niin kuin lyhyt aika, kun sä oot ollut vielä esihenkilöasemassa, mutta kuitenkin niin kuin siinä alkaa olla jo aika monta erilaista tilannetta ja tiimikokoa ja haastetta, niin onko sun niin kuin johtamistyyli niin kuin muuttunut? Tai sä vähän sanoit, että sen positiivisuuden kautta on nyt selkeästi semmoinen, joka on niin kuin löytynyt tuohon, mutta kyllä. Niin kuin, onko jotain muita havaintoja, että se olisi jotenkin muuttunut tässä matkan varrella? No mä huomaan paljon sen, että Benjamin on kouluttanut mua. Se kysyy tosi hyvät kysymykset. Ja mä oon huomannut, että yleensä jos mä itse vastaan niihin kysymyksiin, niin se tuntuu sille, että mä oon keksinyt ratkaisut, mikä silloin on se vastaus, mutta se ei vaan suostu antaa sen mulle. Ja aluksi oli tosi ärsyttävä, koska mä tiedän, että silloin on se vastaus. Niin mun johtamistyyli on tosi paljon kopioitunut häneltä, koska mä tiedän, että jos mä kysyn oikeat kysymykset, niin mä saan tosi hyvät vastaukset. Todennäköisesti paremmat kuin miten mä voisin antaa niille, ja ne jää siinä. Niin yritän coachaa niin paljon kuin mä pystyn, mieluummin kuin kakistaa se vastaus ulos. Ja ei se ole aina helppoa. Joskus se vaatii 20 minuuttia olla puhelimessa ja kysyy asioita mieluummin kuin, että mä sanoisin, että tee näin. Kyllä. Niin se on ehkä ollut isoin muutos mulle, että oikeasti keskittyy kysymään hyvät kysymykset. Että se on ollut ehkä mun johtamistyyli aika pitkältä rehellisesti. Mä oon ollut
paremmat kysymykset viime aikoina. Äärimmäisen iso oivallus. Äärimmäisen iso oivallus, koska se on kyllä niin kuin sen kysymysten kautta se oivalluttaminen ja opettaminen oikeasti vasta tapahtuu. Ja. Koska sitten jos aina me kerrotaan ne vastaukset, niin mä kutsun sitä niin kuin ajatustyön ulkoistamiseksi. Ja silloin se lopputulema ei yleensä ole niin kuin sen yksilönkään kannalta haluttu, kyllä. Vaikka niin kuin NS-vastauksen helpommin saisikin. Kyllä. Ja sen huomaa just se, että silloin kun mä tosi paljon vaan annoin suorat vastaukset, niin mulla oli ihmiset, jotka soitti mulle ja kysyi, että hei, että tässä sataa, mitä mulla pitäisi tehdä. Jep. No, onko sulla katos lähellä? Kyllä. Mene katoksen alle. Yes. Joo. Me voidaan välttää tommoset soidot, jos me vaan coachitaan tarpeeksi hyvin. Just näin. Ja okei, se vaatii vähän pitempää kysyä, että no mitä sun mielestä sulla kannattaisi tehdä. Mutta mä tiedän, että nyt se tarkoittaa, että ensi kerralla kun se sataa, se ei tule kysymään sama kysymyksen multa. Kyllä. Niin se on iso oivallus ollut. Joo, se on nimenomaan just näin. Miten nyt sitten kun tai toki jo, että kun organisaatio on kasvanut ja varmasti jatkaa kasvamistaan, niin miten sä pidät yllä sitä niin kuin motivaatioa ja kulttuuria, tai mitä sä aiot tehdä nyt sen eteen, että se pysyy tämmöisenä, kun tämä organisaatio tulee kasvamaan? No ihan aluksi mulla on pakko kiittää kyllä mun tiimivetäjät, että mä tiedän, että on monta promoa, mitä mä tunnen vähän, että mä tiedän nimeltä ja mä tiedän ehkä pari niitä harrastukset ja millaiset ne suunnilleen on, mutta mun tiimivetäjillä on ollut tosi hyvä tatsi niiden promoihin, niin mä tiedän, että jos mä pidän huolta mun tiimivetäjistä ja mä tiedän, että sitten ne tuu pitämään huolta niiden promoista, niin se, että jaetaan onnistumiset yhdessä, se, että meillä on afterworkit, joka ei ole pelkästään dokaamista, mutta me mennään pelaamaan vähän dartsia tai keilaamaan tai ehkä katsoa joku korispeli yhdessä. Siellä me rakennetaan sitä tiimihenken kanssa duuni ulkopuolella. Niin se on ehkä ollut yksi mun avain tähän, miten me rakennetaan hyvä kulttuuri. Se, että ehkä mieluummin me keskitytään niihin onnistumisiin kuin se, mitä on mennyt pieleen. Ja jos jotain on mennyt pieleen, niin hyvä. Sitten me ollaan opinnut jotain uutta. Niin jälleen kerran palataan siihen positiivisuuteen. Etenkin kun meidän myynti, hyvän tekeväisyyttä pääosin, se vaatii sen, että me ollaan positiivisia. Niin mä tiedän, jos mä en anna sitä positiivisuutta mun tiimivetäjille, niin ne ei pysty antaa se promolle. Jos promolle ei ole mitään positiivisuutta, niin sit se ei tule myymään. Sitten se on kyllä. Niin positiivisuuden kautta ja yhteistä aikaa kanssa duunin ulkopuolella. Se on tehnyt paljon ja tosi pätevät tiimivetäjät. Joo. Ja siihen täytyy panostaa niin yksilöihin ja siihen niin kuin se taivas on tietyllä tavalla jopa rajaton, mutta niin kuin tässä kontekstissa mutta se ei niin kuin, tai se ei tule ilmaiseksi. Se ei tule. Että se vaatii kyllä niin kuin sen ajan antamisen ja että pystyy oikeasti luottaa niihin yksilöihin, liidereihin. Kyllä. Ja että ne osaa myös soveltaa niitä sitten sinne tiimille. Kyllä. Ja koska se on hyvä tai niin kuin hauska tilanne, että kun sä oot nyt astunut siihen tietynlaiseen hetkeen, että kun puhutaan 35-40 henkeä, niin mä muistan itse ton Nordic-ajoilta, tiedätkö, kun sä oot lähtenyt ihan nollista aloittaa ja sähän tunnet kaikki. Sä juttelet kaikki, sä oot koko ajan tehnyt. Sitten se on vaan niin kuin ikävä totuus, että kun sä oot siellä 5-60 niin kuin hujakoilla, niin ja tässäkin työssä tulee kuitenkin uutta porukkaa. Kyllä. Tehdään niin kuin reissuduunia, osa tiimeistä sun muuta, niin sit sä oot yhtäkkiä tilanteessa, sä oot vaan silleen, että mä en niin kuin tunne tota. Kyllä. Sä tiedät sen toki, niin kuin säkin sanoit, että sä et oikeasti niin kuin tunne. Että se irti päästäminen tietyllä tavalla, sen luoton antaminen. Se on pelottavaa. Mutta onko se tuntunut sitten kuitenkin niin kuin luonnolliselta? Alussa ei. Ehkä alussa mä olin vähän liian micromanaging, mutta sitten kun mä oon hiffannut kanssa, että jos ne haluaa kasvaa, niin niillä on pakko ottaa vastuuta, niin hyvä. Sitten mä oon se, jolla on pakko kantaa se, että jos tämä homma ei kulaa, niin se on yrittänyt sen parhaas ja mä oon yrittänyt mun parhaas. Jos ne ei onnistu, niin osa syy siihen voi olla, että mä en ole kouluttanut niitä tarpeeksi hyvin. Mutta mä tiedän, että jos mä oon tehnyt mun homma hyvin, jos mulla on semmoinen fiilis, että mä oon hoidanut mun tontti, niin mä tiedän, että ne hoitaa myös niiden tontti. Mutta onhan se ollut pelottavaa,
vähän päästä irti. Mutta jos, no niin kuin kun me puhuttiin siinä ulkopuolella, niin jos sä pakko hyväksyä, että sä ehkä hävit, jos sä haluat voittaa. Kyllä. Muuten sä et pääse edes pelaamaan. Niin se on vaan osa pelistä ja se on siitä, joka teki siitä niin kiinnostavaksi. Ei, mutta näin, no, toi on äärimmäisen hyvä lause kaikin puolin. No mitä, tai onko mitään, jos sä joutuisit nyt rakentaa, lähtisit nyt nollista uudestaan tähän hetkeen, tekisit sä jotain eri tavalla? Niin. No mä ehkä vielä enemmän panostaisin siihen coachaamiseen ja mulla oli tapauksia, kun mulla oli ihmisiä, joka oli ehkä vähän toksisia tiimin sisällä, mutta ne toi tosi hyvää tulosta. Niin mä vähän annoin anteeksi siihen toksisuuteen, mutta aika nopeasti mä huomasin sitten, että se on vähän kuin syövän. Ja sulla on pakko leikkaa sen pois niin nopeasti kuin on mahdollista, vaikka se on sun paras myyjä. Mutta jos se vetää kaikki muu alas, niin sit saa kuitenkin miinuksella ja siinä on vaan ajan kysymys ennen kuin kaikki romahtaa. Niin mä olisin paljon nopeampi tekemään päätökset. Paskapäätös on parempi kuin ei mitään päätöstä. Niin sen mä tekisin. Tekisin päätökset nopeammin ja seisoisin niiden takana. Se on kova. Se on raaka peli. Joo, mutta siis se on toi hienosti sanotettu 26-vuotiaalta, niin kuin just esihenkilön duunin kuitenkin aloittaneena. Toi määrä, mitä sä teet, oot tehnyt tuommoista niin kuin reflektioa, koska se on. Kukaan ei voi valitettavasti olla täydellinen niin kuin heti. Jep. Ja meillä tulee nyt ja tulee jatkossa olemaan nuoria tyyppejä ekoistöissä, promoottorina, ekaa kertaa liiderinä. Meidän on pakko niin kuin sallia se, että virheitä sattuu. Mutta se, että on niin kuin avoin kulttuuri, missä voidaan niistä keskustella ja jatkuvasti halutaan parantaa, niin silloin se suunta on niin kuin oikea. Kyllä. Se on mun mielestä se, mitä on tehty siitä niin kiinnostavaksi nyt, kun mä pääsen ehkä vähän enemmän keskittyä tiimivetäjiin, missä mä pääsen kouluttaa ihmisiä, miten olla esihenkilöasemassa, niin se on mulle tosi kiinnostavaa, kaikki se psykologia sen takana. Ja tietenkin perusmyyjällä, niin ehkä mä en niin paljon tule puhumaan psykologiasta niitä ensimmäisen päivän aikana. Se menee vähän ylikurssille. Kyllä. Mutta nyt se on tosi kiinnostavaa mulle kanssa, koska mä tiedän, mitä mä teen itteenikaan, niin nyt mä pääsen miettimään niin kuin seuraava steppi, miten mä opetan nämä asiat, mihin mä oon tehnyt paljon duunia, mutta jollekin toiselle ihmiselle. Niin se on mulle tosi kiinnostava, haasteellista, mutta kiinnostava. On, ja se on kyllä se, että miten opettaa ihmisiä opettaa, niin se muuttuu. Se muuttuu tosi paljon. Se muuttuu oikeasti aika paljon. Kyllä. No me aletaan pikkuhiljaa tulee meidän ajan loppuun, mutta mulla on vielä niin kuin muutama kysymys, mitä mä haluan kysyä. Tällaisia niin kuin 4 kyssäriä, nopeat vastaukset. Anna palaa. Osio. Paras johtajuusneuvo, jonka sä oot saanut? Se on hyvä, kun sulla on nopeat kysymykset, mutta ne on tosi hyvät. Paras neuvo, mitä mä oon koskaan saanut, se on pakko olla ton Begen, älä vertaa itsesi paskaan. Sitten sä vaan rajoitat itseäsi. Nosta sun oma standardi. Se on kyllä kova. Se on kyllä tosi kova. Se on tosi kova. Joo. Ja se pätee kaikkialla. Joo. Älä kato paskaa. Joo. Se on hyvä. Se on tosi hyvä. Se on simppeli. Se menee suoraan pointtiin. Joo. Asia, jota sä et ole ikin sanonut sun tiimille. Tai mä voin muotoilla uudestaan, jota sä sanot niille liian vähän. No, mä oon kyllä tosi hyvä antaa sitä rakkautta. Niin rehellisesti mä voisin pistää sen jalka alas ehkä jopa. Mä oon ehkä muuttunut vähän liian kiltiksi pikkuhiljaa. Niin älkää nyt huolehtakaa tiimiläistä, en ole niin paha. Mutta ehkä semmoiset reality checkit, että hei, kattokaa nyt oikeasti meidän tulokset, että miten me voidaan aidosti ja oikeasti tehdä asian eteen, miten me voidaan kehittyä, mieluummin kuin että ehkä ottaa jotkut tekosyt vastaan. Mä oon ehkä muuttunut vähän pehmeäksi pikkuhiljaa. Niin. Mutta se on vaikea tasapainoilla. Se on tosi vaikea tasapainoilla. Se on nimenomaan se, että
se pitää löytää. Kyllä, mutta kyllä mä tiedän, että ne tietää, mä arvostan niitä, mutta kyllä mä voisin kuitenkin sanoa sen entistä enemmän. Ja kyllä mä arvostan kaikki niitä todella paljon. Kyllä. No onko sulla joku sellainen tietynlainen, miten mä tämän kysyisin, että mihin sä haluat, mikä on sun seuraava goal? Mun seuraava goal mulla on 2 eri. Yksi on materialistinen, vaikka mä en ole kauhean materialistinen, mutta mä halusin Harley Davidsonin moottoripyörän. Mulla on ollut. Mä oon vähän kateellinen. Se on kyllä ihan kiva. Ja sitten... Mutta yksi, mikä harhaluulla mä kumoon nyt. Kun musta on tullut faija tässä vajaa pari vuotta sitten ja ennen tätä oli harrikka, niin siis se ajatushan on siitä, tiedätkö, kun sä lähdet sillä sun vehkeellä, varsinkin stadissa ja niin kuin, että se äänihän on niin kuin the shit. Ja sit sä ajattelet, että jengihän niin kuin, että tossa on niin kuin harrikka. Yep. Mut sit kun sulla muuttuu ne, että sä kävelytät niitä rattaita siinä nukkuvassa kidinkaan ja siitä tulee se sinä 26 ja 27 V ohi, niin se ei ole ehkä ihan niin siistiä sitten. Niin ihan vaan. Mä voin kuvitella. Mä suosittelen sitä ehdottomasti, mutta se... Ei rattojen vieressä. Niin, ei. Toi hyvä vinkki, Onneksi mulla ei ole vielä lasta, niin mä en tarvitse vielä miettiä noin pitkälle. Ei tarvikaan. Okei, se on se toinen, mikä oli toinen. Kyllä, se toinen, niin ihan vaan firman sisällä, niin mä haluaisin avaa toista toimistoa. Et nyt meillä on toimisto Helsingissä, tämä on tosi hyvä, mutta mä tiedän kanssa se, että jos me halutaan kasvaa vielä enemmän, nopeammin, tehokkaammin, niin meillä on pakko avaa toimistoa. Ja ilman, että me nyt taputaan mun omaa selkää liikaa, mutta kyllä mä tiedän, että se tuo auttaa, jos mä olisin messissä, mutta se olisi myös tosi hyvä haaste mulle olla siinä mukana. Niin se on ehkä seuraava tavoite. No mutta let's go. Se on jo työn alla, mä oon puhunut muutama ihmisten kanssa, niin tästä tulee hyvää. Kyllä. No sitten ehkä, tai viimeinen kysymys. Kerro 3 sanaa, jotka kuvailee sua parhaiten. Periksi antamaton, outo ja hauska. Siinä on hyvä tasapaino. Siinä on tosi hyvä tasapaino. Kiitos Alex paljon. Kiitos itsellesi Juuso. Kiitos. Moi. Nähdään.